sakset. Ylpeänä esittää. Löytele kättä haastaa, kaikki levitään. Ja kun se ei riitä, niin kaikki kielletään. Lopulta verotetaan kaikki pilalle. Keksitään tekosyitä omalle palkalle. Kohta et pääse edes eläkkeelle. Lopulta kuolet sinne työpaikalle. Perinnöksi jätän tasan laskuja, joita kutsut maksaa perseen perillä. Mitä tänään leikataan? Tukia ja palkkoja. Mitä tänään leikataan? Korotetaan veroja. Kaikkien pitäis elää hetki köyhänä. Ota kulta lusikka perseestä ja lehtiä. Aatelkaa vittu joskus kansan etua. Kun säädätte noita saatana lakeja. Mitä tänään leikataan? Tukia ja palkkoja. Mitä tänään leikataan? Korotetaan veroja. Mitä tänään leikataan? Tukia ja palkkoja. Mitä tänään leikataan? Voitais vaikka korottaa tuas veroja. Ja sen jälkeen tietää kaikki paska! Vittu sitä motivaatiokaarta! Koella ku ali ihmistä!
Eipä minkälaista korvausta. Mutta niin se vaan on työelämä. Toistosta omia palkkoja. Ja se ei vielä vähän optioita. Mitä en tiedä mistä leipäs sua. Pitää vaan yrittää kärsiä. Ja koettaa jollain tavalla ellei. Ja naapureille pitää tietysti valeella. Että kyllähän meillä mennyt hyvästi. Maistakaa vittu! Tule takas! Tule takasiin! Onneksi!
kollehti perurakas. Voja yhteensä kieltää jotain, vaikka Sipilä ja Soini. Halla-aho sua mennä myös, sekä vihreät ja vasemmistoliitto. Ja Ruotsin suomalaiset ja perussuomalaiset. Ja mitä niitä muita nyt oli? Tule takaisin! Että raha ei kasva puistaan. Ja jokainen sentti on ansaattava. Ehkä sitä niillä voi tuplata. Olkoon vaikka tukku tarjon. Kaikkuva kilo hintaa. Ja taskossa viimeinen euro. Ei se paljon tarvitaa. Hei! Ja me saakin tapissaan. Ja se seuraava matkapäivä on jossain tulevaisuudessa. Tyhjät hullut on kaikki viety. Ei tullu mun ei tuplattu. Säästöt eli uutta tyhjyyttään. Ja elämä on mennessä. Ohohohon! Suomen kanssa! Saavat
kukkuja. Paitsi se minä, se on ihana. Velka on pelaavissa velvoitteet, joka sisältö on varautunut arvoamalla suoritusvelkojalle, eli velka suhteen toisella osapuolella. Suoritusvelkojalle. Asuntolaina! Aatolaina! Vakuutukset! Puhelinlasku! Nettilasku! Sähkölasku! Vesilasku! Tavallisessa tilanteessa on rahaa suoritus. Tällöin velka muodostuu esimerkiksi siten, että rahaa väärät velkoja haluaa laadutun rahaa väärätä takaisin velallisella. Palkkapäivä pelottaa! Laskupino kattoa kurnottaa! Minä maksan kaiken tämän! Kumpaakaan ei riitä mihinkään! Vielä on lähtökohtalaisten tulevaisuuden ostovoiman käyttöön etyö- ja nostoretkellä. Yritykset voivat kasvattaa omaa pääomaa tuottoa velkarahan tuotannuksella, eli niin sanottuna velkavivulla. Nykyaikaisessa yhteiskunnassa velka vaaditaan maksettavat lähes poikkeuksetta takaisin koronina. Velka voi olla julkinen velka. Jäsenmaksu! Arvosten maksu, eläkelasku, bensamaksu, osamaksu, liitonmaksu, veromerkki, autonlasku. Tätä kokonaan myöhemmin. Luotto on pelkkaa suhteelle käsite. Kaikki näitä suhteita ei tule luottosuhteilla. Esimerkiksi erikoksenosairaalassa on puolettanut vain koronasta, joka ei ole luottoa. Palkkapäivä pelottaa! Laskupino kattoa kurnottaa! Minähän maksan kaiken tämän! Kumppalakka ei riitä mihinkään! Hakan heitä pihalle! Lapset mänkölaitokseen! Oravan pyörän yhteni hirtän. Siinäpä meitte velkanne. Valtuunnetta varmaan tulevuuttaa sitä, paljonko valtuun ottaa lisää velkaa. Tämän lisäksi valtuunnetta ottaa uusia lainoja pois maksettavien lainojen tilalle. Näiden kahden ihmisen suuntaan valtuunnetta lainoittaa. Globaalinen nettovelka on nolla, mutta yhdenvelka on toisen saatava. Globaalinen bruttovelka on noin 5 000 000 dollaria.
on joulukuu. Me valot valaisee tiedon. Ja tämä kurja roskeista tonttiin ehtii yhtä leepäpallaa. Kuukalet vieriinki tuen vain. Päivä pientyy huokakseen ain. Mistä kurjaa apua tän kerran sain? Jouluaatto nälkäsenä on normi elämää vain. En hyvä liiko. Jos lapset ees kerran näppät sais. Vaikka E6:n alla lahjakaan. No eikä sitä kuustakaan. Kuukalet vieriinkin tuen vain. Päivä määttyy huomakseen ain. Mistä kurjaa apua tän kerran sais? Jouluaatto nälkäisenä on normi elämää vain. We'll be right back.